Tiedättekö, millä dinosauruksella on 500 hammasta? No se on tietenkin Nigerosaurus, eli lisko Nigeristä. Se eli silleen 115-105 miljoonaa vuotta sitten, ja se söi siellä jossain sitten pehmeitä kasveja maasta. Esimerkiksi tämmösiä saniaisia, jotka lisääntyy itiöillä niin kuin sienet, eikä siemenillä niin kuin kasvit. Tähän aikaan meinaan ei ollut vielä ruohoa keksitty. Tää jäbä kuitenkin oli käytännössä dinosaurusten lehmä. Vaikka Nigersauruksella olikin pitkä kaula, niin se osoitti melkein aina alaspäin, eikä jäbää kauheasti kiinnostanut syö esimerkiksi puiden lehtiä. Toisaalta jotkut tiedemiehet uskoo, että Nigerosauruksen kaula olikin taipuvaisempi kuin mitä me luullaan ja ollaan kuviteltu, ja se on saattanut pystyä jopa nostamaan sen kaulaa. Tän jäbän luuranko löydettiin ekan kerran vuonna 1997 Nigerista Afrikasta, josta sen hupaisa nimi tuleekin. Valitettavasti silloin, kun noi alkuperäiset fossiilit löydettiin ekaa kertaa, niin ne säilöttiin ihan paskaksi ja ne meni ihan paskaksi. Ja siksi meillä ei ollut kunnollista ideaa siltä, miltä tää dinosauri näyttää ennen 2000-lukua, kun me löydettiin enemmän fossiileja. Tällä hetkellä meiltä puuttuu vain muutama luu tästä koko dinosauruksesta. Siis oikeestaan jäbä näyttää niin onnelliselta. Nigersaurus oli 9 metriä pitkä ja se painoi 2-3000 kiloa. Se oli yksi yleisimmistä dinosauruksista elinaikanansa. Sillä oli 500 hammasta, jotka uusiutui tosi nopeesti, noin 14 päivän välein. Tää dinosaurus pystyi kanssa liikuttaa sen suuta tosi yksinkertaisella tavalla, silleen oikeastaan vaan ylös ja alas, ja se ei pystynyt avaamaan suutansa kuin juuri ja juuri tarpeeksi, että sinne mahtuu ruohoa. Tai siis ei ruohoa, vaan niitä vitun saniaisia. Kaveri katto tälleen, että mikä on tänään meininki, kysyy, mut tälleen ilouka taipuu maahan asti. Jätkä on tälleen ilouka menee maahan vittu, mä tsiigaan puu, leuka venyn maahan, ei täs mitään sun. Leuka veny just äsken tonne lattiaan vittu, tajut sä ihan vitun kilareisit. Ja sille ei kanssa ollut melkein yhtään puruvoimaa. Tätä kompensoidakseen tää jäbä käytti sen häntää kuin ruoskaa. Olisi kiva saada tosta nahkanarusta persille salee, ja miettikää kun se on laumaeläin, niin sieltä tulee koko suku piiskaamaan sua. Tällä dinosaurilla oli monia luontaisia vihollisia. Yksi niistä oli Sarkokatsikos, eli suoraan suomennettuna lihakrokotiili. Ja se oli semmonen ihan vitun iso krokotiili, joka tykkäs popsia Nigersauruksia. Varsinkin vauvoja, mutta kyllä sille täysikokoinenkin saurus kelpasi. Kokodrilo. Kokodrilo. Tämä dinosaurus ei ollut tyhmä, mutta se ei ollut silleen fiksukaan, että se oli semmonen keskiverto älykäs. Mutta sen silmät oli sijoitettu niin sen päähän, että se näki 360 astetta sen ympärille. Mutta Nigersauruksella oli kuitenkin ihan paska hajuaisti, mutta se ei varmaan kauheasti haitannut, kun ei silloin ollut mitään ihmeellistä haisteltavaksi, paitsi kivikautisten dinosaurusten pieni. Miettikää, että 99% kaikista maapallolla eläneistä lajeista ei ole jättänyt mitään fossiileja löydettäväksi. Ja ne jää ikuisesti historiaan.